No niin, morjesta vaan kaikille. Ja täällä näen nämä kompit käynnissä, joulukompit. Ja käydään nämä nopeasti läpi eka ja sitten avataan nämä paketit, mitä mulla täällä on. Ja tosta kulta plus paketti ja sitten täältä näin. Aha, mun sijoitus nousi, ne vissi poisti jotain IP-buutteita jotain, koska mulla oli 102 vielä kun mä katoin päivällä tai aikaisemmin. Ja käydään läpi noin nyt ne viime pelit, että täältä näin, että noin. Mistäköhän se nyt alkaa? Tässä näin nämä kolme peliä vissiin, joo. Nämä kolme oli siinä toisessa kompis, missä sai olla mitä pelaajia tahansa. Sitten tästä näin alkaa toi toinen komppi, toi 80 overall komppi, missä saa olla vain yksi yli 80 overalli. Ja siellä on tullut ihan hyviä tuloksia. Sitten mä en tajunnut eka, että ne taktiikat pitää muokata. Mä ihmettelin, että miksi mun botit sijoittuu koko ajan niin huonosti. Ja sitten meni vähän motti ja sit se lähtee täältä siinä kohtaa, että muutamat häviöt putkeen. Sitten mä striimasin. Sitten mä pelasin ihan hyvin striimissä, tätä ekaa lukuottamatta. Ja koko päivä meni ihan hyvin, nää oli striimissä, nää 4 voittoa. Sitten mä vaihoin vielä tähän viimeiseen ne taktiikat. Alko toimii ihan hyvin. Ja sitten mun peli crashääntyi tässä pelissä. Mä en tiedä, onko se joku klitsi. Kuuluu, että se on klitsi. Ja viho oli oikeesti ihan sikahuono. Se sai multa 100 pinnaa. Mä en sano siitä aika paljon. Mä olin siinä kohtaa kuin 80. Sitten mä tipuin johonkin 200. Siitä voitto. Takas top 100 nousu. Ihan hyvä viho oli. Perus OK. Saan sitten 4-1 voito. Sitten Oxtogolli vastaa, sekin on hyvä vihu. Ja siitä niin nousu top 40. Ja niin viimeisenä iltana siitä pääsin 40, mutta jenkit pelaa yöllä niin paljon, että tipuin sinne 102. Ja sitten nousin nyt takaisin onneksi top 100 sentään, niin saadaan paremmat pakat. Ja sitten tää oli siinä toisessa kompissa vielä, että pääsin top 1000, että saa sen kultapakan. Mutta tosiaan vähän ärsyttää, kun olisi ollut varmaan top 20 silloin illalla, että nyt olisi varmaan top 50 jopa, ellei se yksi olisi crashannut mun peliä. Mä en ole varma crashaksi, mutta siis siinä tapahtui silleen, että alkoi toinen erä, mä painoin jatka peliä. Siis se timeri vaan loppui yhtäkkiä menemästä, mut sit se päästi niinku peliin, se oli ihan niinku normaali. Mä en tiedä miksi mä ottanut videoklippiä, sit olisi pitänyt. Ja sit yhtäkkiä vaan yhteys muihin pelaajiin on katkennut ja sitten mä sain nollakonssiin. Siis mulla ei ole tällä netillä ikinä katkennut, eli se ei ollut mun netistä kiinni. Eli ei mulla katkennut nettiä ainakaan, sen mä tiedän. Ja niin. Jotain sen oli pakko tehdä, tai sitten tää peli vaan vammaili. Mut eikä siinä, ne vois näyttää tää mun 80 varrella komppien, koska tää on aika nice mun mielestä. Toimii aika hyvin. Eli mulla on se tää New Endike siinä yli 80 varrella äijänä, ja sitten löytyy vähän aivan hullua Koglianoa ja vähän Virtasta, Dugleria, Helmi, Sobotka, Karabneri, Debrinkatti ja tämmösiä. Ja pakistossa sitten tämmöstä ukkoa vielä. Ja veskana mulla on Smitti. Ja synergioina löytyy vähän Speedsteria, FM ja sitten Burneri, totta kai. Ja tää on yksi parhaimpia, mitä varmaan saa kasattua tässä kompissa, tää jengi, mikä mulla nyt on. Et ihan nice, mutta mennään itse asiaan. Meillä täältä löytyy 5 pakettia kumminkin ja aloitetaan vaikka hopea pakasta, koska se on heikoin näissä selvästi. Ja skipataan se nyt suoraan, koska se on hopea pakka. Ja siitä tuli sentään yksi kultapelaaja, ihan ok se. Kultarare aina tuommoisesta pakasta. Sitten tää peruskultapakka. Oi, Lauri Korpikoski. 77 overall Tepsistä, no. Ja bronssi collectiblea. Ja eipä muuta. Perus Ribalsonia siitä ja sitten kulta plus pakka. Tästä saisi tulla jo pikkuhiljaa hyvää. No tuli sit valintapakkoja noin seuraavat. Mä en tiedä, mä en oo ikinä sun yhtään hyvää korttia vielä niistä. Mä oon vähän niinku, mä oon vähän skeptinen niiden suhteen. Ei yhtään rare kulta pelaajaa. Ei mun mitään. Ribalsonia tulloo vaan. Ja sitten nämä. Niin nää on vissiin, onks nää valinta, joku hetkinen. No ihan perus, nää on valintapakkoja, nice. Koska ne on aika ripmotti ne valintapakat mun mielestä. Ei oo tullut mitään vielä. Braden Holtby ei mitään arvoa sillä. Phil Kesseli sillä saattaa olla ehkä vähän, mutta ei silläkään hirveästi. Sitten Collectible, no ei vissiin ole vissiin arvoa.
koska kumminkin on hyviä kortteja tarjolla niistä seteistä. Ja tässä toinen pakka. Mä vuodatin verta ja hikeitä pakkoja vuoksi. Olisi kiva tulla jotain hyvää niinku tässä näin. Jari Kurri, kyllä. Saa nähdä maksaakohan toi mitään, mulle mitään hajua sitten. No. Pieni legenda kaksikko siihen. Toi Jeffrey on tuskin maksaa. Kurrilla saattaa olla jotain arvoa. Toivottavasti on, koska muuten on aika motti. Mut eiköhän siinä. No tuonne ihan hyvät noin kaksi ukkoa tohon. Käydään nopeasti vetsiä katsoa Jari Kurrin arvoa, koska se on ainut mikä tästä voi olla ihan hyvä. No on siis semmonen 40 tonnia arvoa, että ihan nois kumminkin. Paitsi että tossa oli huudettu 20 tonnia, että saa nähdä, että onko se oikeasti se arvo. Mut joo, ensi viikolla taas toivottavasti availlaan pakkoja ja tota, käydään läpi se komppi sitten, ja, tai se komppikierros. Ja eikä siinä striimiin tulee varmaan viikon aikana taas. Ainakin toivon näin. Ja tota, no, eikä muuta. Se on moro.